Noin. Mä oon kauhean iloinen, että saan tämmöisen puheen otsikon silloin, kun sitä minulle läheteltiin. Ja minä rupesin siihen sitä terapiaa laittamaan sitten, että kuntouttava hoitoote. Mä joskus kävin vuoden koulutuksen vanhustyöstä terapeuttinen hoitoote vanhustyössä. Ja se oli hirmuisen mielenkiintoinen. En ole nähnyt sen jälkeen tämän kaltaista koulutusta olevan, mutta se oli kyllä hyvin monipuolinen. Mä oon joskus nuorena tyttönä kuntohoitajaksi valmistunut ja olen sitä mieltä, että kaiken sen aikaa, mitä nyt saattohoidon parissa olen ollut ja sitä työtä tehnyt myös potilaan hoidossa sairaanhoitajana, niin mun mielestä siinä olisi ihan valtavasti tehtävää. Se olisi just kun nakutettu. Ja sieltä minulle on jäänyt muun muassa hengitysharjoitukset tai asentoharjoitukset erilaisia tällaisia, millä tavalla me voidaan harjoitella kävelemään tai olemaan pystyssä ja niin edelleen, vaikkapa sillä lailla hauskalla tavalla, että se vessatuoliin nouseminen ei olisi aina vain vessatuoliin nousemista, vaan että siinä olisi jotain muutakin mukana. Se on nimittäin mukavaa silloin, jos siihen voi löytää niitä erilaisia sävyjä ja erilaisia tarkoituksia. Ja varmaan semmoisesta mä yrittäisin vähän teille puhua tänään. Vuonna 1982 annettiin terminaalihoidon ohjeet. Terminaalihoidon ohjeet on kuolemaan. Juuri siinä hetkessä, tai kun kuolema on jo aivan käsillä olevan potilaan hoitoohjeet. Tänä päivänä palliatiivinen hoito ja saattohoito on aivan jotain toista, ainakin minun silmissä, siitä lähtien, kun minä 90-luvulla olen tämän asian pariin tullut. Ja ensin perushoitajana, sitten sairaanhoitajana tätä tehnyt. Nythän se on huomattavasti pitempi kaikkinensa, kun lähdetään siitä parantavan hoidon ikään kuin päättymisestä ja siirtymisestä palliatiiviseen hoitoon. Ja kun mä nyt sitten seison tässä ja saan puhua kuntouttavasta tai terapeuttisesta hoitoasenteesta potilaan hoidossa, niin musta tuntuu, että mä oon ikään kuin voittaja, että vielä ehdin kuitenkin tähänkin kohtaan sieltä, mistä mä itse olen lähtenyt joskus silloin aikanaan, kun saattohoidosta olen kiinnostunut, niin tämä mun mielestä oli silloin hyvin kaukana. Mitä oikein on kuntoutus? Mitä me silloin ajatellaan, kun puhutaan kuntouttavasta hoitootteesta? Puhutaanko me fysioterapiasta? Että me pikkusen myöskin aina mietin sitä, että kun puhutaan henkisyydestä, niin puhummeko vain hengellisyydestä. Että nämä on aika mielenkiintoisia ja laajoja kysymyksiä, ja mä tykkään niistä, ja siksi mä oon myös terapeutti, että voin näitä sitten siltä kannalta katsella. Lähden tällaisesta esimerkistä, kun keskustelen miehen kanssa osastolla, johon minua on pyydetty hänen luokseen. Hän on nuorehko mies ja hän on meillä loppuvaihetta, koska hänellä on aivokasvain. Ja tämmöisessä tapauksessa usein tämä osastohoitokin saattaa olla vähän pitempi, kun siellä kotona on hankaluuksia selvitä. Perheessä on vaimo ja kaksi pientä lasta, jotka just ovat aloittaneet koulun tai aloittamassa. Mitäs tässä on järkeä tässä olemisessa? Mitä tällä tarkoitetaan tällä ajalla? Mitä mä sillä teen? Kuka mä oikein oon? Saattaa olla niitä kysymyksiä. No miten tämä kuntouttamiseen liittyisi? Kun tätä keskustelua käydään, niin hän alkaa omaa tarinaansa tiivistää sitä kohti, jolloin alkaa löytyä se tähti, se tärkein asia. Se, jonka hän poimii sieltä olemisensa
tärkeimmäksi asiaksi ja motiviksi. Hän on isä. Isähän on ollut siitä lähtien, kun lapset ovat syntyneet, ja tulee olemaan niille lapsille sen hänen kuolemansakin jälkeen. Tässä me ruvetaan sitten miettimään, että okei, tässä olisi hänelle se hänen määräämänsä tärkein asia. Ei kivuttomuudesta puhuta, ei puhuta kaikenlaisista käytännön asiasta, vaan siitä, että hän haluaa olla isä loppuun asti. Okei, se vaatii sitä, että me aletaan miettimään keinoja. Mitä tämä on, missä se näkyy, että hän on isä? No se näkyy siinä, että hän osallistuu. Hän tietsikalla koko ajan suunnittelee sinne kotiin kaikenlaisia aikatauluja, vaikka vaimohan ne toteuttaa. Hän maksaa laskuja tai miettii, riittääkö rahat. Hän on koko ajan hollilla asioita. Ja hän haluaa tavata mahdollisimman paljon lapsiaan. Hän haluaa istua pystyasennossa, kun lapset tulevat. Hän haluaa syödä itse niin, että lapset eivät heti tuollain niin kuin järkyty siitä, miten hänen voitinsa kehittyy. Hän haluaa jaksaa sitä lasten meteliä ja höpötystä. Hän haluaa jaksaa olla niin pitkään kuin mahdollista. Ja tämä on hänen toive. Miksi mä oon pitänyt saattohoidosta ja saattohoidon työstä on se, että se ei ole neliskulmaista. Se on pyöreää ja ne pyöreät säteet ja pyöreät pinnat aina koskettavat jotain toista pintaa. Kun ajattelemme tätä ja autamme tässä, niin siitä saattaakin syntyä hyvin monia säteitä moniin muihin asioihin, joihin me ei ehkä suoraan päästäisi. Että eihän me voida mitään, että näillä lapsilla on isä kuolemassa. Mutta tämä mies pääsi sitten kuntoutukseen. Meillä on onni mun työpaikallani, että olemme saaneet varoja siihen, että meidän potilaita ja omaisia kuntoutetaan. Pieni ryhmä, 6, korkeintaan 10, lähtee aina kerran viikossa tuonne Oulunkylän kuntoutussairaalan fysiatriselle osastolle allasjumppaan ja kaikkeen sellaiseen, mitä siellä nyt on tarjolla. Ja tämä mieskin meni sinne kerran viikossa siihen ryhmään. Mitä hän jaksoi siellä tehdä ja millä tavalla hän kuntoili? Ja millä tavalla, kun hänen ikänsäkin puolesta kuuluu siihen sukupolveen, jonka harrastuksena on kaiken maailman pumppaaminen ja jumppaaminen. Hänellä oli sitä taitoa jo siellä valmiiksikin ja sillä sitten mentiin. Eli meidän potilaamme, kuolevat ihmiset tai palliatiivisessa hoidossa olevat ihmiset tai ainakin ne ihmiset, jotka keskittyvät siihen ajatukseen, että heidän elämänsä onkin rajattua ja jossain kohti loppumassa, he haluavat nähdä vaivaa. Eivät he halua, että heiltä viedään kaikki toiminta pois jonkun toisten hoitajien ja muiden tehtäväksi, vaan he haluavat tehdä itse, he haluavat pähkäillä asioita. He haluavat vaikeiden asioiden eteen, koska se aivo raksuttaa, ettei tarvitsisi yksin ajatella. He haluavat osallistua omaan hyvinvointiinsa, olla ikään kuin vastuussa myös itse siitä. Ja varmaan saattohoidossa, kun me kuolevia ihmisiä hoidamme, niin yksi iso kysymys on, että millä tavalla me jaksetaan nähdä heidät sellaisena kuin he ovat sen sairauden ja sen kuoleman tuovan tilanteen ohi tai läpi. Mihin tarvitaan kuntoutusta? Tähän en sen kummemmin. Mä vaan aina tykkään näyttää tämän, kun tätä on minullekin laulettu vuositolkulla, että ihminen on kokonaisuus, että on fysiikkaa ja on psyykkeä. Ja on sitten sosiaalipuolta ja vielä olisi tarjolla hengellisyys ja henkisyys. Ja mitäs me ne
konkreettisesti ja selkeästi sitten voisimme tavoittaa, miten minä itse elän hengessäni, miten minä sen koen ja miten kysyn sitä toisilta ihmisiltä, potilailta ja kuolevilta. Mutta tällä kartastolla haluan sen verran näyttää, että paljon on materiaalia. Lähestymispintaa löytyy. Ja ajatelkaa se, että minä menen potilaan luokse ja hänen kanssaan keskustellessa hänen fyysisestä, ehkä oireestaan, minä kosketan häntä näin laajasti. Ja toisaalta, kun minä menen puhumaan hänelle hänen ikään kuin sosiaalisista asioistaan tai kysyn hänen mielialansa tänä päivänä, tai menen hänen luokseen, sanon käsipäivä ja sanon, hei, minä olen Miia Salonen, minäpä sinua tänään hoidan. Mitä tehtäisiin? Mitä minä kosketan sillä? Enhän minä itseäni siinä varsinaisesti esittele. Minä esittelen hänelle hänen oloaan ja hänen iloaan ja yritän saada siihen kontaktiin, että hän voisi vielä iloita siitä omasta olemisestaan. Joka tapauksessa kosketan häntä laajasti. Näin ollen myös ei tuo fyysinen puoli sivuta näitä muita, että kun minä hänen niveliään liikutan tai kun hän ahdistuneena, kivusta ahdistuneena mun kanssa siitä keskustelee ja yrittää kestää, niin kun mä hänelle hengitysharjoituksia annan tai yritän kohdistaa, rauhoittaa sitä hengitystä kohdistamalla sen muutaman kerran tänne vähän alas, niin minä kosketan häntä kaikkialle. Siksi mä tykkään tällaisesta hoitotyöstä. Nuori mies tuli, vaikka hän ei tässä kuvassa näy, niin nuori mies tuli meille potilaaksi, hänelläkin aivokasvain. Hän tuo mukanaan morsiammen kauniin ja hyvin voimakkaan nuoren naisen, joka asettuu sinne ja auttaa puolisoankin asettumaan meille hyvin kodikkaasti, täyttävät kaikki paikat. He asuvat siellä. Morsian oli jo kotona oppinut ja hyvin taitava hoitaja tälle puolisolleen. He olivat pitkään suunnitelleet häitä, mutta koko ajan tuntui siltä, että se tiimalasin hiekka sieltä tippui ja täytyikin alkaa miettimään. Ja tämän häävalmistelujen kautta tuli eteen se kysymys, että kuinka paljonhan tässä oikeasti onkaan tätä aikaa. Ja näin ollen he aikaistivat tätä, he alkoivat suunnitella sitä. Siellä kävi kyllä todellinen järjestelypufuuri meillä tämän morsiamen kautta. Hän halusi kaikki elementit mukaan, mitä oli ajateltu. Loppujen lopuksi meillä oli sulhasen polttarit. Hänen kaverinsa tuli ja olivat hänen kanssaan saunassa ja terassilla soi musiikki ja makkara ja kalja maistui. Häät olivat lopulta sitten kuitenkin pienemmät ja ne olivat meillä, mutta kämpin sviitti oli hääyöksi varattu. Sinne lähdettiin invataksille, jonka takaikkunassa luki tai takaovessa siellä luki isolla Just Married. Mitä tämä on kuntoutukseen liittyvää? Kun meille puhutaan saattohoidon näistä isoista arvoista ja etiikasta ja siitä, että me teemme itsemääräämisoikeuden näköistä ja ihmisen läheistä hänen tahdostaan lähtevää hoitoa ja lähdemme rakentamaan hänelle sitä hoitopolkua tai sitä hoitosuunnitelmaa. Mitä me kysymme heiltä ja mihin me kiinnitämme huomiota niin, että itsemääräämisoikeus ja tämä ihmisen ainutkertaisuus oikeasti tulee sieltä esille. Marian sairaus on keuhkoissa. Hengittäminen on työlästä ja vain silloin tällöin tämä hengittämisen hankaluus unohtuu.
tulehdus on synnyttänyt sellaisia pesäkkeitä sinne, että limaa kertyy oikeastaan koko ajan ja sitten hengen hädässä hän sitä yskii. Hän pelkää näitä kohtauksia ja siksi hän pyytää keskustelua. Ja hän sanoo, että mitä minä tekisin sille pelolle. Jännityn ja ahdistun ja vielä kamalampi on silloin hengittää. Me käydään erilaisia asioita läpi, harjoittelemme hengitysharjoituksia, mutta hänen sairautensa tulee aina olemaan näin hankalaa. Sitten hän kertoo turvapaikasta, joka me ruvetaan rakentamaan hänelle hänen mieleensä, jonka kautta hän voisi sitten tätä turvallisuutta itsellensä mielessään rakentaa. Se, mitä hän haluaa, ja ihan suoraan pyytää niin kuin apua sille, että hän voisi itse hallita oireitaan ja itse osallistua siihen. Mutta samalla hän sanoo, että kun tuo mun puoliso on tuossa vieressä ja se aina valahtaa kalpeaksi ja siitä on niin hirviä siinä olla, kun se ei voi tehdä sille mitään. Se vaan jännittää ja se kasvot näyttää kauhealta ja se pelkää minun puolesta. Siksikin minä haluaisin hallita hengitykseni, että mä auttaisin tuota mun aika ihanaa miestä, ettei sen tarvitsisi pelätä. Voitaisiko me yhdessä harjoitella jotain, voitaisiko me yhdessä tehdä jotain sellaista käytännöllistä, joka sitten rupeisi tyynnyttämään vähän niissä hetkissä. Ihmiset eivät tahdo olla vaivaksi. Kuntouttava hoitoote on terapeuttista hoitamista, mahdollistavaa ja ihmistä kunnioittavaa. Ihminen haluaa syödä itse, olla siisti. Hän haluaa pestä intiimit alueensa aivan itse. Hän haluaa, tai hän ei jaksa vain ainoastaan maata tai istua tai katsoa yhtä seinää odotellen jotakin. Hän haluaa päästä liikkeelle. Vaikka toisen työntämänä paikasta toiseen. Käydä itse WC:ssä. Hän tahtoo ajatella. Hän tahtoo tahtoa. Eikä hän tahdo olla vaivaksi. Mutta meillä voisi olla näitä pieniä asioita, joilla me osoitamme hänelle, että me oikeasti ei vain sanota, että et saa vaivaksi, vaan me tehdään jotain, että hän ei tuntisi olevansa vaivaksi. Usein on kyse hyvinkin pienistä arjen kysymyksistä, siitä miten me noustaan pyörätuoliin, miten me mennään vessaan, miten me kysytään sitä, että miten hän tulee itse toimeen ja minkälainen vaatimustaso meillä siihen hoidon jäljessä on. Tämä on aika pitkälle asenne hoitotyöhöni siihen, että kun minä kosketan ihmistä, siinä on myöskin joku sellainen elementti, jolla mä haluan häntä voimistaa siinä, mihin hän vielä kykenee tai mitä hän haluaa. 75-vuotias, ennen sairauttaan hyvä kuntoinen ja virkeä Liisa, on sairastanut kauan ja hyvin, hyvin moninaisesti ja monivaiheisesti. Hänellä on erilaiset oremukaiset hoidot. Palliatiivinen hoito on antanut kovin paljon lisäaikaa ja se on myös tehnyt että oireet pikkuhiljaa siellä alkaa lisääntyä ja ovat aika moninaiset. Joku aika sitten hän kaatui kotonaan ja hänellä tietenkin meni lonkka. Mutta hänelle tehtiin leikkaus ja se leikkaus onnistui hyvin. Sieltä hän ponnisti takaisin rollaattorin varaan ja tänä päivänä kulkee rollaattorin kanssa. Tätä on varmasti edesauttanut se, että hän on liikkunut paljon, hänen kanssaan ollaan oltu, hän on virkeä, hänellä on mielekkyyttä, hän kuuluu johonkin ryhmään, missä hän keskustelee ja jossa hänen mielipiteillä on jotain merkitystä. Ja tämä aikaisempi liikunnallisuus on varmasti myös sitä, mikä on auttanut paranemaan. Kun Liisa sitten taas viimeksi lähti sinne kuntoutusporukkaan, niin hän sanoi, että häntä kyllä alkaa tänä päivänä jo väsyttää ihan selvästi
tilanne etenee tällä hetkellä aika vauhtiakin. Mutta hän silti haluaa mennä sinne. Hän sanoo, että ei se nyt enää niin kauhean tärkeää ole, mitä mä siellä teen tai mihin mä sillä pyrin. Musta on vaan kamalan kiva mennä sinne ja nähdä niitä muita ihmisiä ja olla niiden kanssa. Jutella. Tässä on luetteloa, joka on varmaan vajavainen siitä, että mitä me voidaan saavuttaa sillä, että meillä on kuntouttava hoitoote. Kuntouttava hoitoote, joka pyrkii siihen, että me nähdään tämä ihminen sellaisena ihmisenä, kun hän näiden kaikkien ikänsä ja vanhenemisensa, mahdollisesti vaikeiden niin kuin puhumisen ja ilmaisun ynnä muun sellaisen takaa voimme nähdä. He haluavat hallita omaa elämäänsä tavalla tai toisella, ja sitä yhteistyöstä äskenkin puhuttiin. Loppuvaiheessakin, vuoteenomanakin, me voisimme ajatella, että siinä vuoteessa, kun me häntä käännellään, että se ei olisi aina semmoinen nyt käännetään juttu, vaan että se olisi jotain tapaamista, jotain sellaista, että mitenkä hän tässä nyt. Ajattele vähän itsekin, miten kääntyilet vuoteessa. Ja polvia vedät leukaan ja etsit sitä asentoa. Vähän sellaista etsintää, johon hän voi itsekin osallistua. Sekin on liikkumista ja kuntouttamista. Mutta mihin me sitten pyritään? Mikä on tärkeintä? Emme tee mitään itsestään selvänä, että nyt meillä on sitten liikuntatunti ja nyt sitten meidän hommaan kuuluu tämä kuntouttaminen ja se on sitä ja tätä, vaan se on kysymistä. Emme toimi kaavamaisesti. Toimimme autettavan näkökulmasta. Läheisyyden, hyväksynnän ja kohtaamisen kautta hyväksyen myöskin sen väsymyksen, joka niistä silmistä alkaa pilkistää, sen haluttomuuden, joka hän ruumiissa jo tuntee, ja sen voimien vähenemisen ennen kuolemaa. Näin hänen hoitopolkunsa meidän varassamme voisi täydentyä monipuolisesta elämän puolella olemisesta, tahtomisesta ja toimimisesta kohti täysin meidän tuttuun varamme taipumista. Olisimme auttaneet elämään häntä ensin, tässä ja nyt, ja tällä kertaa nyt sitten olisimme sallimassa hänelle hänen kuolemansa. Olen halunnut tässä jollain tavalla tuoda esiin tämän monipuolisen näkökulman tähän kuntouttavaan hoitotyöhön ja nimenomaan siihen, miten se koskettaa sitä terapeuttista puolta, mitä me ehkä haluamme, että me kysytään täällä, että miten me keskustellaan, miten me kohdataan. Miten me ollaan kuolevan kanssa, miten me aloitetaan puhumaan. Täällä on monta väylää, miltä tämä minun kosketus tuntuu. Olen halunnut kuvata sellaista saattohoidon luonnetta, jossa hyvä hoito sisältää taidon kuulla muuttuvia tilanteita ja kyvyn seurata niitä hoidettavan lähtökohdasta, että aina uudelleen on mahdollisuus myöskin tämän näkökulman tarkentamiseen, kysyen tapahtuvaan keskusteluun ja sen kautta painopisteen muuttamiseen silloin, kun semmoinen tilanne tulee. Yhdessä potilaan, omaisen sekä hoitotiimin kanssa. Ja tämä toisi sitten koko meidän kaikille osapuolille turvallisuutta tähän hoitotyöhön. Tällaista näkökulmaa tähän kuntouttavaan hoito-otteeseen halusin avata teille. Tässä se vielä kirjoitettuna, kun on niin hieno. Joo, kiitos. Täällä onkin viestiseinälle ilmestynyt tällainen kommentti, että hyvä ja koskettava luento. Saattohoito-osastomme potilaat eivät useimmiten halua tehdä mitään. Mietin miksi.
hoitajien kiire vai laitostuminen vai mikä? Haluatko tähän ottaa kantaa? Joo. Luulisin niin, että on, ei se olekaan helppo aktivoida heitä ja antaa heille sitä roolia, mikä heille kuuluu. Eli he ovat vastuussa myöskin omasta hyvinvoinnistaan. Ja se on varmasti sellainen, joka pitää jollain tavalla meidän lähteä sinne etsimään semmoiseksi olomuodoksi. Onhan se niin, että kuolevaa ihmisen kohtaan mekin joskus me hoitajat olemme pikkusen sellaisia varovaisia ja pikkusen näkymättömiä ja vähän sillä lailla unohdetaan se huumori ja tämmöinen tavallisuus siinä. Niin ehkä niiden kautta, jos me niitä vähän elvytettäisiin, niin me voitaisiin saada näitä ihmisiä myös mukaan semmoiseen tavallisuuteen, että kävellään ja syödään ihan oikealla tavalla. Mutta se on totta, että aika pitkään mun mielestä meillä tämä potilaan rooli on aika passiivinen ja pitkä matka on tehty semmoisessa roolissa, niin miten me sitten sitä ruvettaisiin muuttamaan. Onko vielä kysymyksiä, kommentteja? Tämä on varmasti suuri haaste, siis ihan ei pelkästään saattohoitopotilaiden asukkaiden kohdalla, vaan kaikkien, että miten me tämä aktiivisuus saadaan esille. Tutkimusten mukaan on niin, että fysio- ja toimintaterapeutit aina pystyy löytämään sitä kuntoutuspotentiaalia, mutta hoitajilla, itsekin hoitajataustainen, on enemmänkin sellainen passivoiva ote, että on paljon oppimista vielä. Niin, ja kun me kuitenkin voitaisiin siihen arkiseen elämään sitten pikkuhiljaa niitä tuoda, että kyllä meilläkin on ollut mun omassa työpaikassa niin tämmöistä yhteistyötä fysioterapeuttien tai erilaisten tämmöisen toimijoiden kanssa, joiden kanssa me ollaan katsottu sitä meidän arkea ja sijoitettu sinne arkeen näitä tämmöisiä erilaisia toimia, joissa meitä sitten on neuvottu, miten me voitaisiin sitä tehdä, innostettu. Mm. Joo, jos ei muita kommentteja, niin kiitoksia. Kiitoksia. Ja palataan vielä tuohon meidän toiseen äänestykseen, eli tulos on, jos ottaa positiiviselta kannalta, että 1/4 työyhteisöstä niin pystyy tai on aikaa istua kuolevan asukkaan vieressä ja muilla on vielä vähän haasteellista, että täytyy kehittää toimintaa. Haluaisiko joku kommentoida tätä? Mä siirryn sillä aikaa vielä tuohon toiseen pönttöön. Olisiko jollain vielä joku asia sydämellä, jota haluaisi sanoa ennen kuin esitän päätössanoja?